No niin. Moi. Se tuli aika pitkä tosta äsken. Mun loppu taas toi tallennustila tosta noin. Sitten sit heti me saan tyhjennetty, että tää jatkuis. Niin kun pystyis vielä pitää saman flown niin äkkiä vai jotain vanhempi videot pois. Niin eiköhän sit soittanut yksi gommeista soitti. Tai gommin esikuvista soitti. Tai mitä ikinä. Ja kauheasti oli asia. Ja sit se käski sanoa, kun mainita se tässä blogissa ja eikä saa nimeltä sanoa, niin gommi mainittu. Mut joo, niin. Mä niin tarinan opetuksen jätin siihen, että en tuntemattominen vittu olla. Varsinkin jos tuntematon on ihan vittu niin iso, niin kuin se jätti. Eihän se mitään järkeä. Ja sitten joo, Eckhart Tolle ei seläs. Sitten siinä oli mitä muuta. Sitten joo, sit on tossa aika paljon käsitellään tot niinku yksilön vapautta omaa kehohan tossa oli aika paljon. Kaikki kyllä varmaan löydätte sieltä kaikkea semmoista ihan saaduis on ollut kautta aikojen, niin on ollut kuitenkin aika paljon tommoista yhteiskuntakritiikkiä sun muuta. Joo, kuitenkin. Niin tämä mun piti näyttää teille tässä lopuksi. Niin. Joku voi ajatella, että mutta tässä on tämä mun käsikirjoitus. Siinä on. Se on tuolla. Tuolla mentiin. Tee mitä. Terkku Ronille. Täältä tullaan.